Mä tulin Maurilta hakemaan vähän muikkuja pari pannullista, kun niitä tuli ihan... Tuliko niitä ihan silmittömästi? Niin. Olisiko joku tota... Olisiko 100-150 penutus vei... Aika pientä on se muikku, että niitä saa olla kyllä ihan reippaasti. Sanotaan, että semmonen yhden annos on niinku 20 muikkua. 40, niin siinä on kahdelle hengelle sopivasti. Oliko vanhoilla paikoilla? Aina suunnilleen samoilla mestoilla. Pitää sitä vähän kierrellä. Juotainen kanssa katsoa, että vähän myöhästyttiin onneksi sillä tavalla, että tota, todennäköisesti oli mennyt pohjaa vähän aikaisemmin, niin olisi tullut niin semmoinen ökysaatis, että nyt oli yläpaulassa ja nähtiin semmoisia parvia siinä alueella, että tota, jos ne olisi mennyt verkkoon, niin olisi ollut tota, niin ongelmia, mutta tota, nyt sopivasti. Monikomillinen toi verkko sulla on. Tämähän on aika pientä. Tämä on ollut siis ihan, tämä on ihan normaalisti. Tämä savitaipaleen muikku on suht pientä, mutta mä tykkään siitä just kun se on aika pientä. Mutta hyvä kuntosta etupäässä. Sen näkee aika hyvin, kun niitä päästelee verkosta, että missä kunnossa se kala on. Niin tota, kyllä ne oli tukevia, mutta pientähän se on. Sanotaan 3-14 millinen verkko on niin oikein. Että yhtään isompi silmäinen, niin kyllä ne suikkaa läpi. Se onkin kai ainoa verkkohomma, millä sä kalastat. Että sähän et verkoilla kalasta muuta kuin muikkua. No joo, ja loppupelissä se muikkuverkkokalastuskin on niin yksi-kaksi kertaa vuodessa. Niin muutaman kerran vuodessa pitää syödä pannumuikkuja, on niin hyviä, että tota... Eikö siinä oikeastaan muuta keinoa ole, että verkot vetee. Kyllä mä kalastan lahnaverkoilla. Nyt muutamia vuosia en ole nyt pannut niitäkään, mutta ne on sitten 110 millisiä, 120 millisiä lahnaverkkoja, niin sieltä muutama parin kolmen kilon kötkö tulee lahnoja, niin tota, muut saa mennä läpi verkosta, niin tota, se on ainut. Ja nehän on sellaiset paksulankoiset. Ei muuta verkkokalastusta tietenkään. Ei. Katsotaan nyt sitten, kun sä tuohon pussiin mulle laitat pari pannullista, niin mummo pääsee vähän sen perkaan. Joo, siinä onkin hommaa, kun siellä on. Katsotaan, minkälaista se kuolimon muikku on. Aika kovettunutkin, mutta kyllä tää on niin punaista. Nää niinku tunti sitten potkiverkossa, että silloin kun panee verkot vaan niinku pariksi kolmeksi tunniksi, niin se on niinku potkivaa kalaa, että tota, sä siirtoo verkostokin, ja varsinkin kun lämmitä, nämä on tämmöisiä koppuroita, että joo. Siitä näkee sen, että... Eihän ne ilman jäitä kauan säily, mutta nämä on just tuotu. Ei ne säily ilman jäitä ollenkaan muuta kuin tälleen supernopeella tota, noin niin pistoiskulla pari tuntia vessa ja... Eiköhän ala riittää mulle, kiitos. No. Mä paistan muutaman. Joo, kiitos. Jätän nyt itse. Siinä on kuolimon muikkua. Se on hienoa tavaraa. On ihan tosi hyvää tavaraa. Tuossa niinku... Se on lohensukunen kalas. Joo, kyllä siinä on niinku tää rasvaelä ja kaikki. Ja kyllä nää on niinku... Onks muuten ihan tähän lopuksi, mikä sun mielipide? Onks kuolimon hyvä muikkujärvi? Vai semmonen keskiverto vai? En mä usko, että se on mikään hyvä. Että tota... Kyllä se semmonen keskiverto. Kanta varmaan on, että en osaa sanoa, ehkä nämä ammattilaiset tietää paremmin, mutta tota, mä oon aina saanut, mä en ole tyhjiä vetänyt kuin yhden kerran. No on tässä oltu 20 vuotta, mutta en todellakaan ole tota, tyhjiä vetänyt. Nämä paikat, mitä mä tiedän, niin se on niin kuin pomminvarma juttu. Ne tarvii 2-3 tuntia iltapäivällä tai vähän aamupäivällä, jos ollaan heinäkuun alussa, niin tota, nyt ollaan elokuuta menossa. Mihin aikaan sä veit nyt? Yhdeltä ja kolmelta jo, 3.5 aikaa jo otettiin ylös. Joo, joo, joo. Se on se, riittää se. Eikä se siellä lämpimän veden aikana oikein säily vedessä sitten. Ei todellakaan. Se. Monethan tekee sen virheen, että pitää verkkoja liian kauan. Se on, ja sitten kun se ei ole pelkästään se, että ne tulee jo valmiiksi lämmenneenä ja sitten siinä menee oma aikansa, niin kun ne on niin laitettu tota noin niin, verkosta pois ja näin poispäin, niin ei kyllä se kesällä, niin, tota, tai sitten pitää olla jäitä pelissä, niin
tietää. Joo. Hyvä on hyvä. Mutta iso kiitos muikusta. Se on best of the best -ruokaahan. Se on ihan huippukamaa ja varmasti on sitä lähiruokaa ainakin. Joo, kiitoksia.